oli aivan kädet taskussa. Tonteri on tänään todella tulessa. Siitä niin ja takas. Kyllä. Näin se. Kyllä. Erittäin tasavarma. Elikkä suomeksi Jani Isak. Yhdessä 11-vuotias jättä ja kaksi kertaa. Vikkelit näkyy, hyvä kevät! Onpa laihamasta. Batteriviemme, mikä meininki? Tänne asti kisaamaan. Ja kyllä! Olin väärässä, ei ollut tieto. Toi jätkä on korkealla! Sai tupla rodeo! Kalle